Huomenta päivää. Ei ole taas pitkä aikaa tullut kuvailtua tässä mitään. Ajattelin taas pitkästä aikaa tehdä vähän uutta videoa. Lähdettiin Airon kanssa pikku aamun pissille tässä. Ja mulla olisi tänään tämmönen vähän kevyt palauttava päivä tänään. Niin syömään tässä pikku aamupalaa ja sen jälkeen lähden salille vähän jumppailemaan. Käytiin semmonen reilu puoli tuntia Airon kanssa tossa köpöttelemässä. Ja tulin tähän himaan takas vedän pikku aamupalaa. Pari appelsiinia ja yhden banaanin ja laitan salikammat kasaan ja sitten lähden tuonne salille jumppailemaan. Sitten treenataan. Palkkari. No niin, kevyet jumppailut tehty ja tuli takas tähän himaan ja aletaan tekee vähän palautuspirtelöä tässä. Eli mulla on tässä ainekset valmiina, kasasin tähän pöydälle ja aletaan tekee. Eli alkuun varmaan voi seittää, mulla on tässä pellavan siemeniä. Aletaan semmonen muutama ruokalusikallinen tonne. Ehkä 3 ruokalusikallista. Sitten mulla on tässä kurpitsan siemeniä, ehkä joku 50 grammaa. Ne sinne. Sitten mulla on tässä yksi omena. Kirkotaan se sinne. Noin. Sitten mulla on tässä rusinoita, ehkä joku 150 grammaa. Ja se sinne. Sitten lehtikaalia tämän verran, ehkä 100 grammaa noin. Itse asiassa vettäkin olisi voinut vähän aikaisemmin jo laittaa tänne pohjalle, mutta laitetaan sinne noin 0,5 litraa vettä. Ehkä. Tää on vähän vajaa. On tässä 3 banaania. Sitten mä oon ruohonjuuret saanut ruohonjuuret sponssikassista joskus. Olisiko pari kuukautta sitten. Mä oon näitä jonkun verran käyttänyt smoothiessa. Tässä on siis vehnänorasjauhetta. Ruokalusikallinen. Sitten mulla on tässä jotain punajuurijauhetta. Eli siis ihan kuivattua jauhettua punajuuria. Sittenkin ruokalusikallinen. Sitten mulla on Jinjinon palansiöljyä. Kasvisperäistä EPA ja DHA:ta. Laitetaan semmonen. T-lusikallinen, vähän reilu. Ei varmaan muuta. Sitten blendataan tää. Tän näköistä litkua tuli. Melkein 2 litraa. Maistetaan. Mä tykkään tehdä
pirtelöstä tämmöstä koostumusta, mikä on tämmöstä lusikoitavaa. Todella hyvä. Pikku vinkkinä kaikille smoothien tekijöille, niin jos haluatte, että se pirtelö on semmoista hirveätä liikkuvaa, se on tämmöistä lusikoitavaa, niin kannattaa aloittaa tosi pienestä määrästä sitä nestettä ja sitten pikkuhiljaa lisätä, jos näyttää siltä, että se meinaa blendaantua. Ja sitten hyödyntää tämmöistä kapulaa. Ainakin tämmöisessä tehokkaimmissa blendereissä niin tulee mukana tämmöinen kapula, millä voi sitten survoa sitä, niitä ainesosia sinne pohjalle, että se blendaantuu paremmin. Ja silleen pystyy just todella pienellä vesimä- tai nestemäärällä, niin että saa blendattua. Käväsin tuossa Kampin ruohonjuuresta pikaisesti hakea tämmösen uuden tämmösen sponssituotekassin. Voitais vähän katella, että mitäs tällä kertaa pitää sisällä. Täällä on kuorittua hampun siemeniä. Niitä on tullut aika paljon popsittua. Hyviä smoothien joukossa varsinkin. No vaikka kaurapuron seasta tai ihan mikä vaan ruoan päällä. Paljon proteiinia ja hyviä rasvoja. Sitten täällä on riisiproteiinia. Tää on myöskin tuttu tuote. Tullut vedettyä smoothien joukossa jonkun verran. Sitten täällä on hampunsiemenöljyä. Jonkun verran sitäkin on tullut laitettua ruoan sekaan. Hyviä rasvoja. Sitten täällä on tämmönen Pohjolan marjat. Kuivattuja marjoja, jauhettuja marjasekoitus. Täällä on muun muassa mustikkaa, puolukkaa, mustaherukkaa, tyrniä, marja-aronia, vadelmaa, karpaloa. Tämmöstä ei ole tullutkaan syötyä aikaisemmin. Ihan mielenkiintoista kokeilla. Varmaan pirtelön joukossa ihan toimii hyvin. Sitten täällä on mozzarellan pähkinöitä. Nämähän on hyviä. Näitä tulee varmasti popsittua paljon. Ja sitten viimeisenä tämmönen joku supersnack. Pikku välipala. Patokka. Eiköhän näillä taas pärjäällä. Kiitos jälleen ruohonjuuri Kampille. Hyvästä sponssituotekassasta. Eiköhän näillä taas jaksa treenailla kovaa. Mä oon nyt kokkaillut tässä vähän päivällistä. Tässä mulla on keittänyt perunoita ja sitten tein uunijuureksi porkkaa ja punajuurta. Ja sitten tässä keittelin näitä mustapapuja ihan tälleen reilusti. Ja mä ajattelin näistä tehdä tämmösen paputahnan tässä blenderissä. Laitetaan aika painava. Tänne jonkun verran näitä papuja ensin. Sitten mulla on tämmöstä, mä oon joskus ruohonjuuren tommosesta sponssikassasta saanut tämmöstä kookosmaitoa, mikä tää nyt on, kookosmaitojauhetta. Mä laitan tätä nyt jonkun verran tänne. Eli tästä niinku periaatteessa kun sekoittaa keitettyä vettä ja sitten tätä jauhetta, niin pitäisi tulla niinku kookosmaitoa. Laitan jonkun verran sinne. Sitä. Sitten mulla on tässä sinappia. Otetaan sitä muutama ruokavesikallinen. Sitten mulla on tästä tämmöstä sriracha-sossia. Otetaan sitäkin jonkun verran. Sitten tämmöstä sweet chili-sossia. Otetaan sitä jonkun verran. Mulla on tässä vielä karrijauhetta. Sitä ihan reilusti. Ja paprikajauhetta. Vähän purahti. Ehkä siihen varmaan muuta. Varmaan vähän vettä voisi lisätä tähän vielä. Tää vaan blendataan, niin sitten saadaan hyvää paputahnaa. Tämän näköistä paputahnaa sitten tuli.
Täältä näyttää mun päivällinen. Perunoita, mustapapuja, porkkanaa, punajuurta ja sitten tätä tahnaa. Täällä on varmaan pari tämmöstä samanlaista lautasillista. Se alkaa olla päivä pikkuhiljaa pulkassa. TV pikku ilta venyttelyt tossa ja rullailut. Sitten alkaakin olleen nukkumaan menoaika. Jäänyt taas vähän videoiden teko nyt muiden kiireiden taakse, mutta mä yritän nyt aktivoitua taas, niin eiköhän tuu taas vähän tiuhempaa uutta videoa. Muista antaa peukku, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla. Lähdettiin Ailan kanssa vielä pikku iltapissillä ja vähän leikkimään keppien kanssa tänne pimeille poluille. Onko kiva?